ajettiin nyt tosi sumuseen aamuun täältä Leviltä. Ja me ajateltiin tänään nyt ajella tonne Pallas-Yllästunturin kansallispuiston Ylläksen osuuteen. Niin me ajateltiin, että me voitais tänään tehdä joku pieni päiväretki. Ja sitten huomenna me mennään sitten ihan Yllästunturille, että siellä pitäisi olla kans semmoinen bike park, alamäki, pyöräilypaikka. Ja äsken kun me oltiin lähdössä tosta, niin joku pariskunta tuli juttelemaan meille ja kertoi, että tunnisti meidän auton. Täällä on ihan hullu sumu, tää vaan lisääntyy. Täällä ei enää näe paljon yhtään eteenpäin. Me satuttiinkin nyt just yllättäen tähän Jounin kaupalle, niin me tarvitaan pari juttua kaupasta, niin me lähdetään nyt käymässä siellä. Tuohon on tullut vissiin tänä keväänä vai kesänä toi maailman suurin poro, niin käytiin sitä katsomassa ja sit kun sen kelloa kilkuttaa, niin saa toivoa jotain. Me ajettiin tänne Ylläkselle ja mentiin tuohon luontokeskus Kellokkaan pihaan. Ja nyt me äsken syötiin ja nyt me lähdettiin sit sen jälkeen tänne kävelemään. Me yritettiin mennä sinne hillapolulle, mutta me nyt näköjään päädyttiin Varkaankurun kierrokselle tai polulle. Aamulla oli siis ihan hirveä sumu, mutta nyt se on jo häljennyt jonkun verran. Mutta täällä on kans tosi puhasta ilmaa, kun nuo kaikki puut on täynnä parran näköistä hapsua. Täällä näkyy nyt enemmän maaruskaakin, ainakin tässä alkupuolella ja ihan punaisena. Ainakin 110. Niin se mukaan niin nopea laskee? En mä laskenut, mutta se on 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, se on kaatanut. Purossa virtaa todella puhdasta vettä, että näkyy pohjaa asti. Täällä alkaa nyt pikkuhiljaa hämärtyä ja me aletaan just lähestyä tuota luontokeskusta, missä meidän auto odottaa. Täällä oli kyllä tosi sumusta taas, mutta toi maaruska on tosi kaunis. On keltaista ja punaista ja vaikka miten monessa eri sävyssä. Et noissa aikaisemmissa paikoissa oli enemmänkin just puissa ruskaa, niin oli kiva nyt nähdä maaruskaakin täällä. Nyt me mennään siis autolle ja sitten me ajetaan johonkin Yllästunturin luokse varmaan yöksi.
Me nyt käveltiin pikku kierros täällä ja täällä on ollut koko päivän tosi sumusta. Siis ihan koko päivän ajan, kun muina päivinä se on kuitenkin seljennyt. Ja nytkin vielä on. Nyt me just tultiin takas autolle ja ajetaan tonne Yllästunturin luo johonkin yöksi sitten huomista varten. Me just herättiin ja nyt me tultiin tähän Ylläksen rinteille. Mutta täällä on kyllä ihan hullun sumusta. Et katsotaan näkeekö Simo mitään eteensä, kun se menee pyöräille. Nyt me noussaan taas kohti tunturia. Tuo pitäisi siis olla vissiin niinku aurinkoinen sää tuolla huipulla, niin katsotaan mitä tuolla on luvassa. Täällä alhaalla on siis ihan sumusta. Nyt on siis toinen pyöräilypäivä ja täällä sumusta niin kuin Pia sanoi. Ja sitten gondoli on myös paljon isompi ja tää pyörä tulee tänne sisälle. Täällä paistaa oikeesti aurinko, mä en uskonut. Vähän ihanaa. Nyt me saadaan nauttia vähän auringosta. Nyt siis on muutama lasku takana ja on tätä sinistä laskenut ihan mukavaltaan tuolta. Sopiva haastava. Ja sitten tuolla alhaalla on poroja. Salari. Se on aika hassun näköistä. Täälläkin menee päällä joku tämmönen ympyräkävely. Reitti, niin minä nyt kävelen tän. Nyt on pyöräilty ja käytiin siis Levillä ja Ylläksellä. Levi oli aika iso pettymys, koska siellä oli vain 2 reittiä. Ne oli muutenkin aika tylsiä. Nyt Ylläksellä käytiin tänään ja positiivisesti yllätti, että se oli ihan mukava. Siellä oli yksi sininen ja yksi punainen ja sitten se punainen haarautui 8 eri reitiksi. Ne oli sopivan haastavia kyllä. Niin ja sitten Ylläksellä nyt ei ollut jostain syystä, se oli rikki se. Niiden vesiposti, niin ei pystynyt pesemään pyörää, mutta onneksi oli oma pumppu, millä pystyi pesemään sen pyörän kuitenkin. Mä oon halunnut jo tosi pitkään tulla katsoa tätä Neitokainen järveä ja nyt meillä oli aikaa. Se on siis Suomen muotoinen tekojärvi. Siitä on viime aikoina ollut nyt Instagramissa tosi paljon kuvia. Mutta laitetaan kopteri ilmaan, niin katsotaan miltä se näyttää ylhäältä päin.
Keitokainen oli siis ihan tuolla metsän keskellä. Mä yritin vähän Ronella kuvata sitä, mutta en päässyt niin ylös kuin olisin halunnut, kun tuolla on toi sumu. Mut pientä pätkää me kuitenkin nyt siitä saatiin. Minusta se on hirmu hauskaa, että tonne on tehty tommonen Suomen muotoinen järvi. Mutta ei sinne kyllä ollut mitään selkeitä kylttejä tai mitään. Nyt me aletaan ikävä kyllä ajelee jo Etelä-Suomeen kohti, että meidän viikko alkaa tulee päätökseensä ja ei kyllä haluaisi vielä lähteä, mutta nyt on pakko lähteä ajelemaan, kun on sen verran kuitenkin matkaa. Niin katsotaan mihin asti me tänään ajetaan ja missä ollaan yötä. Nyt muutamana iltana ollaan ajettu pimeällä. Yksi ilta hirvi näkyy tuolla tien sivussa, mutta onneksi se vaan kattoi ja sitten se kääntyi menemään takaisin metsään, että se ei juossut suoraan tien yli. Ja tänään porotokka juosi vaan tien yli. Onneksi minä huomasin ne ja saatiin jarrutettu ilman äkkijarrutusta. Muina iltana ne on pysynyt tuolla tien sivusta ja tullut hiljalleen vaan yli. Mutta tällä reissulla on kuitenkin yllättävän paljon näkynyt nyt poroja, että silloin viime reissulla kun käytiin, niin aika harvaksi sieltä vaan näkyy. Me ajettiin nyt tänne Tornion saakka ja me ajateltiin jäädä vaan tähän ABC:n ja Prisman pihaan yöksi, missä me nukuttiin silloin pohjoisenkin retkellä. Ja sit jatkaa tästä nyt sit aamulla kohti etelää. Me ehkä kuitenkin koukataan Haaparannan kautta ja sit lähdetään pösöttämään. Eli huomenna on siis kokonainen ajopäivä tiedossa. No, me nukuttiin ihan hyvät unet tässä ja nyt lähdetään sitten käymässä Haaparannan puolella vähän pikaisesti kääntymässä ja sitten jatketaan kohti etelää. Me käytiin siis äsken Haaparannassa Ruotsin puolella, vähän kaupoissa. Ja nyt jatketaan kohti Helsinkiä. Nyt meillä on 8 tunnin ajomatka edessä ja nyt Pia ajelee tässä vieressä. Mutta sama säätila vallitsee meitä taas, että on vaan pilvistä. Ainoan kerran paistoi, kun ajettiin tänne suuntaan ja sitten siellä Ylläksen huipulla paistoi aurinko koko retkellä. Oulua kohti ajettaessa on vielä täällä jonkun verran ruskaa, mutta alkaa kuitenkin vähenee koko ajan. Me ollaan nyt siis koko päivä ajeltu tuolta Torniosta tänne Etelä-Suomeen päin. Nyt me ollaan jossain Iisalmen kohdilla kohta. Et vielä on ajamista, me yritetään ehkä illaksi ehtiin nyt sit kotiin. Mut meidän matka oli oikein ihana. Viikko meni tosi nopeasti ja oli kiva seikkailla taas uusissa paikoissa. Olisi ollut kiva ehkä olla vielä pidempääkin ja vähän harmitti, että meille sattui nyt tosi sumuiset säät, mutta toisaalta oli nekin tosi kauniita, että kiva, ettei kuitenkaan satanut tai muuta.